Taasko se on lähdössä juomaan? Mä taas jään näköjään yksin lasten kanssa. Mä en vaan jaksa tätä enää. Välittääköhän se meistä enää ollenkaan? Miksi pitää aina juomisesta nalkuttaa? Miksi isi on vihainen? Miksi äiti on surullinen? Kumpa se nyt ei vaan suuttus. Miksi isä ei kuuntele, mitä minulla on asiaa? Pitääkö lähteä taas mummolaan, jos isä ja äiti alkavat riitelemään? Toivottavasti se ei taas juo liikaa. Viina on taas tärkeämpää kuin me.